Eli nyt ruvetaan olla niillä mestoilla, mistä tää kaikki on lähtenyt liikenteeseen. Eli siihen tullaan meidän pääkonttorille. Vasemmalla sijaitseva kyltti, jossa vieläkin lukee vuokrataan toimistotilaa tuolla yläkerrassa. Sitten tähän tulee tähän meidän vaihtoautoterminaaliin, joka on tässä edessä oleva tämä nurmikkopätkä. Niklas Nukari olen ja 24-vuotias yrittäjä. Jokseenkin en nyt yrittäjäksi ole itseäni ikinä mieltänyt, mutta tehdään autokauppaa porukassa ja pidetään hauskaa. Me lähdettiin rakentamaan päinvastaisesta suunnasta oikeastaan autokaupan tekemille, eli miettimään, että kuinka pienennetään kulut mahdollisimman pieneksi autoliikkeessä ja kuinka saa asiakas mahdollisimman hyvän tuotteen. Me lähdettiin rakentamaan tämmöinen autorahaksi palvelu, jonka kautta asiakas voi lähteä realisoimaan omaa autonsa meidän yrityksen avustuksella pois. Jos me olisi ollut matikassa hyvää, niin tätä yritystä ei olisi koskaan ollut, koska tämä oli paperilla täysin kannattamaton. Me sekoitaan tosi paljon markkinaa, kun me ollaan Suomen edullisia. Siitä me paljon kuullaan, että me ollaan hintahäirikkö. Mutta sitten myös osa on ymmärtänyt sen, että no, tämä on varmaan se tulevaisuus, mihin autokauppa menee. Mutta se mikä on paras puoli, niin mehän ei ole suoraa kilpailija kenellekään. Eli meidän laisella toimintamallilla ei ole yhtään muuta liikettä edelleenkään Suomessa. Mun mielestä kaikkein tärkeintä on se oma itsensä. Niinä hyvinä ja huonoina puolina ja uskallat olla sitä mieltä, mitä sä oot. Mä tiedän itsellä, että mulla on paljon heikkouksia ja mä myös annan ne aika julkisesti näkyä. Se on ollut meidän varmasti se yrityksen salaisuus, että ollaan oltu erittäin luovia, erittäin rohkeita ja ehkä eniten sitten kuitenkin se asiakaslähtöisyys. Eli ollaan aina mietitty ensin, että kuinka se asiakas tienaa, mitä se asiakas hyötyy ja mikä on ollut se asiakasarvo. Ja sitä kautta sitten, jos ollaan tiedottu, niin ollaan tiedottu.